kuulemaan päivän evankeliumia Matteuksen 18. luvusta. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Silloin Jeesus kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti ellette käänny ja tule lasten kaltaiseksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Se, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tällaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta jos joku johdattaa lankeemukseen yhdenkin näistä vähäisistä, jotka uskovat minuun, hänelle olisi parempi, että hänen kaulaansa pantaisiin myllyn kivi ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Voi tätä maailmaa ja sen viettelyksiä. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta ne tulevat. Jos kätesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Onhan parempi, että käsi puolena tai jalka puolena pääset sisälle elämään, kuin että sinut molemmat kädet ja jalat tallella heitetään ikuiseen tuleen. Ja jos silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä menemään. Onhan parempi, että silmä puolena pääset sisälle elämään, kuin että sinut molemmat silmät tallella heitetään helvetin tuleen. Katsokaa, ette te halveksi yhtäkään näistä vähäisistä, sillä minä sanon teille, heidän enkelinsä saavat taivaissa joka hetki katsella minun taivaallisen isäni kasvoja. Aamen. En tiedä, onko täällä yhtään Mikkoa tai Mikaa tai Mikaelia, teidän päivänne on tänään Mikkelin päivänä. Sen nimitys tulee ylienkeli Mikaelista, josta kuulimme tuossa lukukappaleessa. Myös Mikkelin kaupunki on saanut hänestä nimensä. Tämä on enkelien päivä. Vaikka tämä tosin teksti puhuu enemmän lapsista, mutta mainitsee myöskin, että lapsilla on suojelusenkeli taivaassa, joka näkee taivaallisen isän kasvot, mutta hän on myös tuon lapsen luona, varjelee häntä. Tämä enkeli käsitys ei ole niin muodissa ollut valistuksen ajan jälkeen, jolloin ihmisen järkeä alettiin nostamaan kaiken yläpuolelle, jopa Jumalan sanaankin yläpuolelle, niin enkelitkin menettivät suosiotaan, mutta nykyään on kyllä paljon ohjelmia ja kirjoja henkiolennoista ja enkeleistä ja sen tyyppisistä olennoista, että toisaalta ne ovat myöskin suosiossa, mutta ei välttämättä ne enkelit ole enkeleitä raamatullisessa mielessä, mitä siellä maailmassa nyt myydään ja mainostetaan.
Enkeli on lähettiläs ja sanan saattaja. Raamattu kertoo, että hän ylistää Jumalaa ja palvelee pyhiä. Ja hän tekee vain sen, mitä Jumala käskee tehdä. Ei hän ole sellainen, että hän itse jotenkin oikuttelisi ja tekisi tahtonsa, mutta hän tekee aina Jumalan tahdon, on hänen lähettiläänsä. Sen tähden häntä ei saa palvoa niin kuin Jumalaa. Raamattu kertoo, että esimerkiksi Johannes, ilmestyskirjan Johannes, yritti kumartua enkelin eteen ja enkeli nosti hänet ylös, että älä minua kumarra, minäkin olen Jumalan palvelija. Ja näinhän se hebrealaiskirje myöskin todistaa, että poika on paljon suurempi enkeleitä. Tämä teksti todellakin puhuu lapsista ja siitä, kuka on suurin taivasten valtakunnassa, joka oli opetuslapsilla usein esillä oleva kysymys. He eivät ymmärtäneet tuota taivaan valtakunnan, Jumalan valtakunnan järjestystä oikealla tavalla. Tämähän Matteuksen 18. luku puhuu seurakuntajärjestyksestä. Ja siellä asetetaan lapsi suurimmaksi. Ja Jeesus jopa sanoi, että ellette käänny ja tule lasten kaltaiseksi, niin ette pääse taivasten valtakuntaan. Se, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, on suurin taivasten valtakunnassa. Raamattu osoittaa, että ihmisillä on, voisiko sanoa, että ikään kuin kaksi muotoa. Jumalan muoto ja orjan muoto. Ja se Jumalan muoto tarkoittaa tällaista ylistettävää ja hallitsevaa muotoa, mutta orjan muoto pientä ja halpaa ja syntistä. Paavalihan kirjoittaa siitä filippiläiskirjeessä, että Kristus oli itse esimerkki tästä, että vaikka hänellä oli Jumalan muoto täydellisenä, hän ei sitä katsonut edukseen, vaan hän luopui siitä, otti orjan muodon ja tuli meidän ihmisten kaltaiseksi. Alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan saakka. Näin hän näytti esimerkin myöskin kristityille, että he olisivat ja tyytyisivät tuohon vähäiseen palvelijan ja lapsen muotoon. Sellainen on suurin taivasten valtakunnassa. Tässä tekstissä tulee hyvin ilmi se, että kuinka tärkeitä lapset ovat Jeesukselle. Kun hän opettaa myöskin lasten kasvattamisesta ja sanoo, että joka ottaa minun nimessäni luokseen yhdenkin tällaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta kuinka vakavaa on se, että johdattaa lankeemukseen yhdenkin näistä vähäisistä, jotka uskovat minuun. Hänelle olisi parempi, että hänen kaulaansa pantaisiin myllyn kivi ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Kova tuomio on lasten viettelemisestä, lankeemukseen
johdattamisesta. Sehän voi tapahtua joko sillä tavalla, että hänet houkutellaan syntiin selvästi, tai sitten paljon hienovaraisemmin, että häntä kasvatetaan väärään, hienosti ja huomaamattomasti. Tätä ei monta kertaa ymmärretäkään lapsen viettelemiseksi. Jeesus saa aiheen myöskin puhua siitä, että maailmassa on viettelyksiä ja ne tulevat, mutta jokaisen tulisi valvoa tässä asiassa. Hän kyllä aika julmalla tavalla kertoo tätä viettelysten valvomista. Jos käteesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Ja jos silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä menemään. Minä ymmärtäisin, että tässä on niin sanottu hebrean kielen tapa puhua. Jeesushan puhui arameaa, hebrean sukukieltä. Se kieli on sellainen, että siinä tarkoitetaan tekemistä. Kun puhutaan vaikkapa kädestä, tarkoitetaan käden tekemistä ja työtä. Kun puhutaan jalasta, tarkoitetaan kulkemista, johdattamista tai matkan tekoa. Ja kun puhutaan silmästä, silloin tarkoitetaan älyä tai ymmärrystä tai oppia. Ja näistä Jeesus haluaa, että näistä, jos ne luopuvat tai johdattavat ja viettelevät hänestä pois, ne on hylättävä. Sellaiset tekemiset ja sellainen suunta, kulkemisen suunta ja sellainen oppi ja ymmärrys, joka viettelee hänestä pois, ne on hylättävä ja myöskin niihin johdattajat. Tätä Jeesus tarkoitti. Hän antaa hyvän todistuksen lapsista sanoessaan, että he uskovat minuun. Ja joka hetki heidän enkelinsä katselevat taivaallisen isän kasvoja. Tämä on ihmeellinen järjestys Jumalan valtakunnassa. Mutta sellainenkin, joka on kasvanut, hänellä on mahdollisuus tulla jälleen lapseksi, vaikka se oli Nikodeemukselle mahdoton asia ymmärtää. Uudesti syntyminen, että voiko ihminen syntyä uudestaan. Mutta näin voi tapahtua evankeliumin sanan kautta, joka on uudesti synnyttävä, väkevä sana. Siinä ihmiselle annetaan hänen entinen elämänsä, sen eläminen epäuskossa ja synneissä anteeksi, ja hän tulee jälleen lapsen kaltaiseksi. Näin se on mahdollista vielä tänä päivänäkin tapahtua, kun ihminen ottaa tämän evankeliumin vastaan ja uskoo syntinsä anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja myöskin tämä evankeliumi on matkan voima. Näin saat tänäkin päivänä uskoa. Aamen.
Nouskaamme tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikki valtiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän.